Aurinkoinen päivä. Nyt on lopultakin lumia vähän tiputtanut. Tuossa ei vielä ole hallin katolta. Mutta tuosta ulkorakennuksen katolta niin tippui melkein kaikki. Melkein kaikki tänään. Ja navetan katolta. Takalapet tippui nyt. Just äsken rumaati. Aila ei päässyt aikaisemmin ulos, kun tuota vahittiin tuosta etulapetta tuosta ulkorakennuksesta. Se oli puttoamassa. Se lopultakin putos ja lumeet putos. Ja nyt sitten tuosta tippu kanssa. On odotettu, että nokin puttos. Ei oo ihan heti paskamättö asia ja aika taas lantala jo. Joo, mulla oli melko paksu kerros lunta tuli. Tästähän vähän otettiin tältä repulta. Niin. Tuo on nyt ihan tuo... Melkein yli kato on nuo lumeet tossa. Kunnon rummauksen piti. On sitä lunta siinä. Siellä se lantala on jossain takana. Se näkyy. Niin. Hitsi, se on niin täynnä vielä. Äkkiä täyttyy. Mitä? Meikäläinen täyttää sitä talikolla ja sieltä konnella. Aika paljon sitä minäkin paskaa on mättänyt elämäni aikana. Joo. Lunta on vielä melkoiset määrät. Siinä pikkusen sulamaata näkyy. Oi, kato, vihreitä vähän on. Vihreitä pikkusen. Oi, oi, oi. Ihan on vihreitä. Ihmeellinen näky. Minä odotan sitä, että olisi joka puolella vihreitä. Niin, joku pitkä. Tuolta vähän koiranpolun eestä, jos vähän ottais tuo, kun ei lähde tuo kulma millään. Ei sitten millään. Se on aika kovaa se. Kun me tuosta parvekkeelta joskus vähän yritin puottaa parvekkeen kautta toisesta kulmasta. Takapihalle ei oo koiralla asiaa, sieltä saattaa tulla noita. Eikä siellä paljon ole missä asioijakaan, kun siellä on niin paljon lunta. Siitäkin on rummahtanut loput. Rummahtanut, tuosta ne rummahti. Pieni nökäre jää vielä sinne. Nyt tippui silleen nopeammin, kun oli maalattu tuo katto. Nopeammin kerralla, ennen se silleen nyt käheille tuli. Eipähän tarvinnut tuota enää pelätä. Kyllä se on. Kyllä se on tuo talvi. Täällä lumien keskellä. Lumien keskellä vielä jonkun aikaa saa edellä. Tästä on tarkoitus. Koira taisi mennä sisälle, kun se tuon rummahti, niin tees säikähtä ne tuon takaosaan tuolta. Oli nimittäin melkoinen jysäys. Aika lämmin ilma on. 6 astetta. No sehän on. Sehän on. No, Aila. Niin, otetaan vähän lumia tuossa. Oi, oi. Tää polun kohta semmonen pelottava, kun
tippuu pennun päälle. Kyllä se on niin tiukasti juminut siihen, että meillä on se lapio. Muuten. Muutenhan tuo tippukko on milloin tippuu, mutta mutta kunhan ei tuohon polulle tipu. Melkein on läpi. Oi, nyt se sitä tulee. Mie sitten läpi jo ne koiran kanssa. Sivut upottaa, kyllä ne on niin upottavia. Ihan ihme jäätä, kun jäättää nuo. Päivällä sulattaa ja yöllä mennään pakkasen. Niin. Tää on aina tää kohta tässä semmonen. Semmonen ärsyttävä. Siitä nyt enemmän. Joo, on se nyt enimmät. Siitä ne taas. Siitä ne taas sitten tippuu. Joo, tämmöstä se on. Niin. Voihan se siitäkin tippu päälle. Mitenkä se ei siitäkään katolta ole tippunut? Ai jaa. Oho. No sieltähän tullee. Ailalla on jo kevätpuku päällä. Niin, pelottava, pelottava. Hui, kun se on pelottava. Hyvä onkin pelätä. Katohan toisen mennä, että tulisinko. Elää menee siihen alle. Onhan se mentävä. Se on mentävä. No nyt on lumikasa sinne. Sinne painu. Sisälle. Koko rakennus hytkyy. Kaavat vielä koko mökki. Oho, no nyt. No nyt. Katkes tuota harjata sillä se tikku. Niin. Siinäpä se. Ai hitto, että ei taas kärsi seisä. Kyllä tää on yhtä helvettiä. Sieltähän paljastuu jopa vinti-ikkuna.
Niin ei, mutta on tuo parempi kuin ei mitään. Huomattavasti parempi. Missähän me se, eikö tuossahan tuo lapio on, tuossahan tuo on tuossa. Kunhan me paskat mätään tässä, niin me lapioin sitten. Niin. Se on raskasta. Pitäisikö minun kuitenkin ekana lapioja, kun tuota noin paljon tulee? Sehän on nyt kokonaan. Se itsestään tippusti. Kato miten vaarallinen. Tuo sinun pitää vielä kääntää. Että se ei käänny tuosta. Kato. Niin, mutta sitä pitää jollain vähän lyhentää. Mihinkäs minä panisin tämän kamerankin? Joo, kyllä se välttää vävylöille. On tuossa kopin katollakin, mutta on vähän ne sitä koppia pois. Aila pelkää.
Joo. Tämmöstä. Tämmöstä elämää. Ilma on kuitenkin kaunis. Tosi hieno. Siellä on pieni lintu puussa. Hirmu pieni. Hirmu pieni. Kevättä se ennustaa tuo pieni lintu. Sitä se ennustaa. Titityy, sanoo linnut. Tuolla. Jossain. Lopettivat. Kevät tulee. Aina vielä pelkää nyt, kun näitä lumia tippuu, mutta kohta se tulee tässä minun kanssa ulos ja jatketaan hommia. Ootahan vähän, kun miten sitä... Joo, piti lähteä vielä kävelylle, kun Aila ei uskaltanut pihalle lähteä ollenkaan. Sängyn alta kaiveltiin se. Pelkäs niin paljon tuota lumeen tippumista, joka onkin tietysti hyvä, että pelkkä. Mutta jälkikäteen ei niin. Katsotaan nyt vähän tätä kevättä täälläkin. Aila edelleen. No niin, pyssi hätäkin oli. Aila edelleen kävelee kahdella hihnalla. Ja me on keksitty syykin siihen jo. Vai mitä? No niin. Ja kun ennen oli kaksi koiraa ja molemmilla oli hihnat. Nyt ei ole kuin yksi koira, niin pitää olla kaksi hihnaa siksi, että miten ihminen voi kävellä, niin kuin käydä vaikka kävelemässä niin, että ei ole koira. Eihän se pysy pystyssä. Sitä minä en ole ikinä ymmärtänyt. En ole ikinä, niin. En ole ikinä kävellyt ilman koiraa, enkä kävele. Siinä ei ole mitään järkeä. Sitten pitäisi olla jo sauvat ja sauvakävely, niin en ruppe. Metsä on aika kevään. Sitten tää takki on ihan liikaa. Ailakin on risutakki, ei se tarvii tuotakaan villapaita, mut olokoon nyt, niin ei. Keväällä tulee helposti pissitulehus. Pieni koira. Katoppas, kun on heinää siinä jo ihan. Vähän tiessä sulaa kohta. Onhan täällä. Onhan täällä kevästä. Pelloilla on vielä lunta kuitenkin aika paljon. Jänniä pilviä tommosia. Tosi jänniä. Niin pehmeitä. Puut on niin mukavasti.
luotin aina tuulle. Pelto aukeaa. Tarvetta. Ei se tuo mennyt nyt tuota kestäväksi tuo kelkan jälki. Niinku kävellä. Aamulla se kestäisi. Niin, no kukaan meitä aamulla mihinkään lähti. Pakolliselle korkeelle. Kato aina miten tuulee. Mitä? No niin on. Katohan miten tuulee välillä. Kato, niin on. Ui, mikä tuulen puusta tuli. Ainakin ihan ihmettelee. Ihmettelee, kun tuulen puusta. Kaunista keväistä ilmaa. Siinä on kakka jonkun. Ei ole sinun. Elää kato sitä. Elää kato sitä. Voi tarttua jotain. Katohan miten on halennut tuosta tuo yksi puu. Jännästi. Mm. Mikä tuo? Onko tuo paju vai raita? Pajuhan se. Tämmöstä kevään tulloa.